No niin, tässä on nyt ruokatestissä tämmönen Joo. jauhelihakana tortilla. Kiitoksia vaan lahjoittaneille kauhean paljon, että on kyllä tosi hyvä lahjoitus, että lahjoittaneille on kyllä jo tässä vaiheessa 5/5. Odottakaapa hetki, mä käärin tuon tortilan tuosta. Kuvaatko Arska, kun mä käärin tän? Näin tässä kääritään sitten näin. No näin tässä kääritään sitten näin. Mulla on tämmönen taskutyyli tässä, niin tämmöstä käytän. Kiitos vaan vielä lahjoittaneille niin että tortilla tosissaan on tässä nyt kanat jauhelia tortilla ja... Otetaan tässä nyt oikeesti tämmöset makutestit. Ota haju ensin. No, siinä on tämmönen vehnän ja kanan maku, mutta niin... Pitemmittä puheitta paskajauhnat pois ja panna maisteluun. Ai että. Siinä on tämmönen lihan ja kasviksen maku tässä ja... Jälkimaku on semmonen lihaisa myöskin tässä ja... Smetana maistuu sivussa. On kyllä tosi hyvää ja... Ruokajoonaminen on tässä tämmönen olut. En oo ennen maistanut. Kiitos vaan tässäkin lahjoittaneelle, niin maistellaanpa sitä. No niin, katko vähän. Katsotaan maku tässä nyt sitten. Tämmönen vähän kitkerä maku tässä on. Jälkimaku on semmonen äkläkkä. Mutta ihan ruokajuomana kyllä ihan hyvä, että tortilla on aina 4/5, lahjoittajalle 5/5 ja olut saa 3/5.